Oikein hyvää päivää ja tervetuloa matkalle Tampereen kaupunkiseudun elinkeinostrategiaan vuosille 2020-2025. Minun nimeni on Jari Korkki ja toimin tässä vähän ikään kuin matkaoppaana. Ja tervetuloa myöskin Tampereen yliopiston rehtori Mari Vals. Kiitos. Ja sitten AAC Technologies yhtiön, maailmanlaajuisen yhtiön, Tampereen yksikön johtaja Eero Päivänsä. Kyllä, kiitos. Teillä on semmoista yhteistä kontaktipintaa, mitä kautta voidaan katsoa tätä business-strategiaa tai elinkeinostrategiaa hiukan. AAC Technologies on aika paljon tukeutunut nimenomaan tähän Tampereen koulutusosaamiseen. Ja erilaisissa tiedotteissa, kun on kerrottu yhtiön sijoittumisesta Tampereelle, niin on kehuttu nimenomaan tätä yliopistoyhteistyötä. Eli kerro vähän Eero. Miksi se on tärkeä? No, ensisijaisesti se on tärkeää meidän tekemisen kannalta. Halutaan tehdä kilpailukykyisiä tuotteita ja se teknologia, mitä me käytetään, on siis todella tämmöistä hyvin vaativaa. Tarvitaan korkealaatuista ammattiosaamista ja se vaatii sitten korkeatasoista koulutusta myös. Ja paljon työvoimasta on käynyt Tampereen teknisen korkeakoulun, nykyisin Tampereen yliopiston. Ja sitä kautta tämä on meille suuri mahdollisuus myös hyödyntää tätä voimavaraa, opiskelijoita ja sitten tutkimusta ja käyttää sitä meidän tuotekehitykseen yhdessä. Tämä elinkeinostrategia on hienosti visioitu tai otsikoitu tämä visioitu uudistumiskyvyltään ylivoimainen ja kestävästi kasvava. Mari Vals, mitä annettavaa yliopistolla on tälle tämmöiselle näin hienosti otsikoidulle elinkeinostrategialle? Sanoisin, että tuo otsikko resonoi erittäin hyvin sen kanssa, miten yliopisto myös näkee itsensä. Yliopiston tehtävähän on luoda kestäviä polkuja tulevaisuuteen. Ja jos elinkeinostrategia on tunnistanut uudistumisen ja kestävän kasvun asiat, niin silloin me ollaan ihan yhteisellä asialla. Ja näen myöskin näin, että uusi yliopisto antaa aika paljon erityyppisiä mahdollisuuksia nyt miettiä meidän ekosysteemiä, meidän yhteistyötä vieläkin syvemmälle kuin mitä se tässä meidän tapauksessa toistaiseksi on ollut. Kyllä. Teillä nimenomaan on tarjottavana sitä teknistä osaamista, mitä he kaipaavat. Meillä on sitä teknistä osaamista, meillä on valon osaamista, joka liittyy näihin teidän tuotteisiin ja kehittämisen alla oleviin asioihin. Mutta mä sanoisin, että meillä on myöskin monialaisena yliopistona niin, vähän enemmän kuin se tekninen osaaminen. Meillä on mahdollisuus lähteä rakentamaan sen kaltaista yhteistyötä, jossa me ymmärretään, että mikä on ihminen ja mitä ihminen tarvitsee ja kuinka tekniikka ja teknologia voi tulla mukaan siihen kestävään tulevaisuuteen ja sen kehittämiseen. Ja siinä sitten tietysti juuri se, että meillä on niin kuin jatkuva vuoropuhelu yritysten ja muidenkin toimijoiden kanssa niistä tarpeista ja siitä näkymästä tulevaisuudessa, niin tästä on minusta tosi hyvä ponnistaa. Kyllä. Eero Päivänsalo, AAC Technologies on tietysti aasialaislähtöinen ja maailmanlaajuinen jättiyritys, näin Suomen näkökulmasta jättiyritys. Panee tietysti kysymään, että miksi juuri Tampere? No, osaaminen ennen kaikkea. Että täällä on ollut ammattilaisia jo valmiiksi yrityksiä, kuten Nokia on tehnyt kamerakännyköitä täällä jo. Muinoin käytännössä ensimmäiset kamerakännykät on Nokian kehittämiä. Niin se on hassua, että nyt voidaan sanoa jo muinoin, vaikka, niin, kyllä. Vaikka puhutaan ihan muutamasta vuodesta taaksepäin. Eli sitä kautta on tullut hyvin laaja osaaminen Tampereen alueelle ja se on jatkunut. Tänne on tullut jatkuvasti uusia yrityksiä. Ihan voisi sanoa, että joka vuosi on tullut useampia yrityksiä. Ja toki se on myös, niin kuin tämä ekosysteemi on meille voimavara, eli me voidaan yhdessä tehdä myös eri yritysten kesken innovaatioita. Ja toki me toivomme myös, että me saadaan työntekijöitä sitä kautta niin kuin yliopistomaailmasta. Eli. No tässä kaiken tämän niin kuin yritysmaailman ja yliopistomaailman yhteenliittymisen ja tämmöisen niin kuin vuorovaikutuksen parantamisen ohella on tietysti se, että yliopisto itse on kokenut melkoisen mullistuksen. Mari Vols, miten se on lähtenyt käyntiin?
Meillä on nyt aika tasan tarkkaan 10 kuukautta takana tänään, kun tätä keskustelua käydään. Ja siinä on tietysti ollut aika paljon askelusta eteenpäin. Ja joka päivä me mennään aina tiiviimmin myöskin mukaan tähän ekosysteemiin ja päästään vuoropuhelemaan siitä. Tämä meidän esimerkki on aika hyvä esimerkki myös siitä, että mitä tarkoittaa vetovoima ja miten rakentuu pitovoima. Mm-hmm. Ja tässä suhteessa se, että yliopisto ei ole tyhjiössä, vaan yliopisto on osa tätä ekosysteemiä ja myöskin osa Tampereen ja Tampereen seudun, Pirkanmaan, Suomen hyvinvoinnin rakentumista ja sitä niin kuin dynamiikkaa, jolla tulevaisuutta tehdään. Niin, tämä on meille iso mahdollisuus ja sen eteen kannattaa ponnistella päivä kerrallaan. Kuinka hyvin yliopisto pystyy vastaamaan sellaiseen kysyntään, että kun maailma ympärillä muuttuu ja yritysten tarpeet muuttuvat ja tarvitaan uudenlaista osaamista, niin kuinka nopealiikkeinen yliopistomaailma on tässä suhteessa? Yliopistomaailmahan on tutkimuksessa varsin niin kuin nopeasti rakentuva, uusiin asioihin tarttuva, eteenpäin asioita rakentava ja sitä myöden sitten rakentuu myöskin semmoinen vahvoja alueita. Niin kuin tässä Valon tapauksessa 25 vuotta on tehty töitä ja kumppanuuksia rakennettu ja nyt ollaan tämän kaltaisessa tilanteessa kuin tänä päivänä. Mutta sitten jos me ajatellaan meidän tutkintokoulutusta, niin sehän on sitten vähän hidasliikkeisempää, koska siellä on ne 5 vuoden tai ehkä reaalimaailmassa hiukan pidemmätkin ikään kuin aikajänteet. Ja tässä suhteessa maailma on kyllä muuttumassa enemmän osaamista painottavaksi ja siinä täytyy myös yliopiston muuttua ja myöskin korkeakoulukentän. Tällä hetkellä katsotaan eurooppalaista tilannetta ja haetaan malleja siitä, millä tavalla osaamisia voisi rakentua useiden yliopistojen tarjoamana ja miten ne olisi myöskin sillä tavalla yhteismitallisia, että niitä voidaan sitten myöskin laatu varmistaa eri puolilla. Ja tässä työssä me halutaan olla mukana ja vedetään tällä hetkellä sellaista työpakettia tämmöisen eurooppalaisen yliopistoverkoston pilotissa, jossa mietitään tällaisia mikrokredittejä, eli millä tavoin osaamisia voidaan yhteismitallistaa. Ja ehkä se maailma on sellainen, että 15-20 vuoden kuluttua niin meillä on vahvasti eurooppalaisia yliopistoja ja Tampereen yliopistokin on erittäin kansainvälinen. Niin ja se haluaa olla yksi niistä eurooppalaisista yliopistoista. Mehän olemme yksi eurooppalaisista ja haluamme olla leimallisesti myöskin tuomassa kansainvälistä toimintaympäristöä tänne Tampereelle. No Eero Päivänsalo, miten koet, että kuinka hyvin esimerkiksi sinun edustamasi yrityksen toiveita kuunnellaan korkeakoulumaailmassa? Erittäin hyvin voisi sanoa, että meillä on nyt alkanut uusia hankkeita täällä Tampereella. Meidän firman kamerateknologia kehitys on uutta ja nämä suhteet ja tämä niin kuin vuorovaikutus on syntymässä ja mun mielestä oikein hyvin on lähtenyt liikkeelle. Meidänkin toiveissa on tämmöinen jatkuva kehitys, eli saataisiin aikaan prosesseja, siis tuotekehitys ja tässä opiskelijatoiminnassakin semmoisia prosesseja aikaiseksi, mitkä tuottaa sitä jatkuvuutta ja innovaatioita, että se ei ole mikään yhden kerran onnistus, vaan se jatkuvasti sitten tuottaa menestystä tulevaisuudessa. No nyt on nähty, että ajan riento on aika nopeaa, että vaikka tässä tätäkin haastattelua tehdään jo vuosisatoja vanhassa teollisuuskiinteistössä, eli Tampelan vanhoissa tiloissa, niin, tässä on nähty nyt, että Nokia on vähän niin kuin muuttanut muotoaan jo sekin. Puhuttiin tuosta jo muinaisesta Nokian kamerakännyköistä, että siitäkin on tullut jo muinaista, niin, miten tässä yhä kiihtyvässä tahdissa pysytään mukana? Kumpi vastaa? Mä sanoisin, että tutkimuksen tehtävä on tietyllä tavalla olla koko ajan uteliaana ikään kuin luotaamassa sitä, että mihin maailma menee. Ja tässä suhteessa se, että meillä on erilaisia osaajia ja saadaan paljon syötteitä tästä ympäristöstä niin Suomessa, täällä Tampereella kuin sitten maailmalla, niin meidän pitää olla hereillä. Ja tutkimuksenhan pitäisi olla pari askelta ainakin edellä siitä, missä sitten ikään kuin niitä ratkaisuja tehdään, koska tutkimus on myöskin sitä syvää perustan luomista. Ja sitten siitä ratkaisujen hakemista sovelluksiin, myöskin sitten ihan tuotteistuksiin
Ja tämä on tämmöinen jatkumo, josta meidän pitää huolehtia. Ja sen takia tutkimuksen pitää olla maailmalla ja sen pitää olla hereillä ja sen pitää olla hyvin aktiivinen. No tuossa ennen tätä haastattelua vähän vitsailtiin Erolle, että joko sulla on ikään kuin takataskussa jo ne kamerakännykät, joita ei vielä meille näytetä, mutta toki. Että joko sä tiedät, mitä tavallaan 2 vuoden päästä joulupaketteihin laitetaan. Joo, itse asiassa meillä on meidän leadership-tiimi on vierailemassa Kiinassa just paraa aikaa. Että terveellisistä syistä mä jäin pois sieltä reissulta, mutta sanotaan, että tulevaisuuden suunnitelmia esimerkiksi 2-3 vuodeksi on nyt jo linjattu ja yrittää niin kuin sopia. Eli me seurataan toki, mitä muut tekee, mutta me halutaan myös, että me ollaan rohkeita siinä että niin kuin esimerkiksi tuotekehityspanokset on semmoisia, että niillä päästään niin kuin maaleihin, jotka ei välttämättä ole vielä näkyvissä muillakaan. Eli toki seurataan, mihin teknologiakehitys menee, noin yleisesti trendejä, mutta silti tehdään omia valintoja ja päätöksiä. Huomasin tuossa jossain, että Nokian hallituksen puheenjohtaja Risto Siilasmaa sanoi terveiseksi kaikille niille, jotka ajattelevat, että nyt kehitys on hirmuisen nopeaa. Niin, että tästä eteenpäin voidaan todeta, että koskaan se ei ole kuitenkaan ollut niin hidasta kuin tänään, mikä on vähän hassukin paradoksi, mutta hurja visio sinällä, niin onko se näin? Kiihtyykö tämä vaan tämä tahti? Toki voi sanoa niin, että paljon uusia mahdollisuuksia tulee nimenomaan niin kuin tästä tämmöisestä tekoälyn esimerkiksi mukana tuomista mahdollisuuksista, millä pystytään tekemään niin kuin täysin uuden tyyppisiä ratkaisuja myös niin kuin tällä kuvantamispuolella. Ja uskoisin näin, että nämä tuotekehitys myös yliopistomaailman kanssa niin on osittain niin kuin liittää eri aloja niin kuin yhteen. Mä sanoisin, että meidän kyvykkyys niin kuin, ikään kuin hyödyntää sitä laajaa tietoaineistoa, tietopohjaa, isoa dataa, niin sen täytyy ikään kuin vahvistua kaiken aikaa. Ja tekoäly ja mallinnustyökalut, meidän niin kuin, tavallaan tämmöinen intelligenssi systeemiseen tarkasteluun, niin siitä pitää yliopiston pitää huolta, että meillä on kyvykkyys nähdä isoja kokonaisuuksia ja tietyllä tavalla niin kuin hyödyntää sitä olemassa olevaa, ja sillä me päästään niin kuin nousemaan jatkuvasti eteenpäin. Ja tämä tekoäly, sitähän puhutaan todella paljon, mutta sehän on meidän kanssamme jo nyt monin tavoin. Ja ehkä se on tämmöinen niin kuin myöskin inhimillinen piirre, että ajattelemme, että tämä on niin vauhdikasta ja kiihtyvää ja tulevaisuudessa sitten entistä enemmän, mutta ihmisellä on aika hieno kapasiteetti käsitellä asioita ja kuitenkin rakentaa myöskin sitä uudistuvaa ja kestävää tulevaisuutta. No nyt tietysti yliopisto on yksi tämmöinen vetovoimatekijä Tampereella, joka tälle seutukunnalle tuo jatkuvasti uusia innokkaita opiskelijoita, ja sitten pitäisi tavallaan kyetä ratkaisemaan myös se, että miten pystytään pitämään heidät täällä. Ja tietysti AAC Technologies on tässä yksi kätevä työkalu, koska se tarjoaa myös opiskelijoille, valmistuneille opiskelijoille, ja ehkä vähän niin kuin sieltä haalitaan niitä jo kesken opintojenkin. Kyllä. Töihin niin kuin on nähty tämmöisillä suosikkialoilla. Miten näette, että kyetään pitämään tämä tänne Tampereelle tuleva ja tamperelaistua väki myös sitten, että he jäävät tänne uskollisiksi veronmaksajiksi? No ensisijaisesti yritysmaailma pitää tarjota niin kuin riittävän mielenkiintoisia haasteita, mielenkiintoista tekemistä, ja toki sitten kaupunkiseudun pitää tarjota sellainen ympäristö, missä viihtyy. Eli ei se kovin monimutkaista ole sitten loppujen lopuksi, että pitää olla niin kuin ihmisellä hyvä olla. Niin, se lähtee ihan peruslähtökohdista, että pitää olla hyvä paikka elää. Ja siihen liittyy niin kuin mielekäs työ, siihen liittyy tämmöiset mahdollisuudet jatkuvasti kehittyä, oppia, kasvattaa, vahvistaa osaamista, rakentaa verkostoja, myöskin virkistäytyä ja ikään kuin se koko elämän kiirjo pitää olla jotenkin balanssissa.
Ja siinä tietysti, että jos meillä on yliopiston ja yritysten kanssa, myöskin kaupungin kanssa, julkisten toimijoiden kanssa hyvä tämmöinen vahva yhteistyö, niin sehän tukee monin tavoin sitten sitä, että tänne kannattaa tulla ja täällä kannattaa niin kuin ajatella myös tulevaisuuden rakentamista ja täällä kannattaa nauttia ja elää. No nyt on 5 vuodeksi tehty uusi kaupunkiseudun elinkeinostrategia, hienosti laadittu, niin, jos kaikki menee oikein hyvin, niin mikä asia on Eero mielestäsi 5 vuoden päästä muuttunut eniten tässä kaupungissa tai tällä kaupunkiseudulla? No sanotaan, että omasta mielestä semmoinen niin kuin monimuotoisuus lisääntyy. Ja semmoinen kauaskantoinen niin kuin tavallaan tulevaisuuden semmoinen positiivinen asenne on näkyvissä niin kuin kaikessa toiminnassa. Eli ei semmoisia lyhytnäköisiä ratkaisuja, vaan pyritään miettimään pidemmällä aikajänteellä niitä valintoja. Mari Vals, millainen seutukunta meillä on 5 vuotta? Mielestäni 5 vuotta on kiva aikajänne. Se on sellainen, mitä on aika helppo jollain tavalla kuitenkin hahmottaa ja ajatella. Seutukunta on 5 vuoden kuluttua selkeästi kansainvälisempi kuin tänä päivänä. Se näkyy myöskin meidän yrityksissä ja työpaikoissa kyvykkyytenä ottaa ja työllistää myöskin kansainvälisiä osaajia. Seutukunta on myöskin leimallisesti yksi näitä Suomen dynamoja. Eli sitä kiinnostavuutta rakentuu tänne ja me tullaan kyllä tekemään monin tavoin kaikkemme sen eteen, että tämä on kiinnostava paikka 5 vuoden päästä. Sen näemme sitten 5 vuoden päästä. Oikein paljon kiitoksia Eero Päivänsalo ja Mari Vals teille kumpaisellekin haastattelusta. Kiitos. Ja kiitokset myös teille. 5 vuoden päästä katsotaan, mikä on tilanne.